No niin, terve vaan kaikille. Eli tosiaankin tänään raaputellaan tämmönen massiarpa. Ja niin kuin näette, niin tossa on päävoittona toi 20 tonnia. Ja katsotaan, jospa tulis tänään. Jees, eiköhän lähdetä raaputteleen. Eli ensimmäisenä toi voittonumero. Se on 19. Aika hyvä numero. Mie synnyin 1919. Niin eiköhän nyt tuu jättipotti. Katsotaan. Vielä 22. 24, 18, 17 ja 19, ei jumalauta. Pirjo, hei, näetkö sä? Tuli 19. Katsotaan, miten sieltä tulee. Siitä. Herra jestas! Mitä helvettiä? Pitääkö ne paikkansa?